Illan ottelu päättynyt ketterä 5-0 voittoon. Päävalmentajien haastattelut vielä pelin jälkeen. Aloitetaan vierasjoukkueesta Thomas Westerlund. Yhteenveto pelistä, ole hyvä. No aika samalla esitys meiltä mitä tässä on aikaisemmatkin ollut. Et kyllä tämä oli selviytymistä meidän osalta tänään. Ja ketterä oli pistänyt yhden vaihteen vielä lisää tuohon omaan pelaamiseen. Niin ei meillä ollut kyllä niinku palaakaan tänään. Et huomasi jo tuossa noin, että kun on energiatasot alhaalla, niin pää ei toimi ollenkaan. Näkyy hyvin tuossa meidän ylivoimalla esimerkiksi, mitä saatiin siihen alkuun. Vähän myös ehkä kevyestikin saatiin sitä ylivoimaa, että kun ei ole ihan läsnä pelissä, niin sitten ei ole ihan valmiita kamppailemaakaan. Ja saatiin oikeastaan sitä kautta tuohon noin ylivoimaa, mutta... Mut ei auta. Nyt saadaan onneksi yksi päivä tuossa noin huilia ja käytetään se hyvin ja yritetään saada energiatasot sitten taas ylhäälle, kun maanantaina pelataan. Niin, ottelusarja on nyt 3-0, mutta varmasti se edelleen tutosarja näytti sen, että tässäkin tilanteessa mikä tahansa on mahdollista. No kyllä. Nyt pitää vaan saada niinku uskoa ja halua tuohon tekemiseen. Et me ei olla vielä pystytty yhtäkään erää tai peliä pelaamaan pudotuspelikiekkoa. Et nyt meidän pitää pystyä kaivamaan se mentaliteetti, mikä meillä oli tuossa tutosarjassa, niin tuohon maanantaille. Kiitos Thomas. Sitten kotijoukkueen puolelle. Kari, ensinnäkin onnittelut voitosta ja yhteenvetopelistä. Ole hyvä. Kiitos. Niin kuin Thomas sanoi, niin meillä oli niin kuin energiaa enemmän ja näkisin selkeästi. Tehtiin vaikeaksi peli ottamalla eka erään jäähyä ja annettiin siinä mahdollisuus kaverille. Paikkoja oli, mutta viimeinen terävyys puuttui ekassa erässä. Sitten toka erä saatiin onnistumisia ja sitä kautta niin kuin peli haltuun. Siellä oli paljon niin kuin hyvää. Pystyttiin liikkumaan ja liikuttaa pelivälineitä ja näin. Täytyy olla tyytyväinen. Niin, avauserässä varmaan iso osa on noussut alivoima. Se varmaan toi se flow-tilan lopulta tällä iltaa niin kuin isommassakin kuvassa. No kyllä se oli hyvät tapot ja 3-5 vastaan pitkä pätkä ja näin. Kyllä ne niin kuin, jokainen niin kuin yksittäinen peli, niin sitten taas pelin sisällä niitä hetkiä ja miten ne menee, niin kyllä ne antaa suunnan sitten pelille ja tuloksellekin. Ja totta kai aikaisemmin vastustajan ytimeen ei ollut kovin vaikea päästä, niin nyt hyökkäyspäässäkin paljon tänään onnistumisia. No ehkä sitä kautta, jos niin kuin Thomas sanoi, että energiat ei ollut ja saatiin niin kuin liikuttua ja sitä kautta sitten murtauduttua ytimeen ja oli paikkoja tehdä jopa enemmän maaleja. Kiitos molemmille. Sarja jatkuu maanantaina Espoossa. Kyllä. Kiitos.